Heissan kaikille siellä ruudun toisella puolella oleville. Minä olen LPS Violetta ja omistan tämän kanavan. Ja aloitan nyt tubaamisen, koska se on ollut aina mun unelma. Ja anteeksi, olen vähän likainen. Mä en ehtinyt käydä ennen tätä pesulla, mutta yritetään olla, että se ei häiritsisi. Mutta mä voisin nyt kertoa pari faktaa itsestäni. Eli mun nimi, eli minä, olen LPS Violetta. Olen kotoisin Oulusta. Sain tämän sydänkorviksen noin vuosi sitten. Mun yksi parhaista kavereista on yksi hevonen, jonka nimi on Camilla. Yleensä olen rauhallinen, mutta välillä vähän villi. Vesi pelottaa mua. Ja mulla on ihania ystäviä. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Ja minulla on vielä sitä asiaa, että minulla saattaa sitten käydä välillä joissain videoissa saattaa käydä vieraita täällä mun kanssa näissä videoissa. Ja niin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Moi moi!